Mä näytän teet kohta kyllä. Painukaa. Mä aloitan tilaajia. No muun. Ai multa, te. No se on kyllä tosta. Heippa kaverit. Tänään mun kanavalla kokeillaan jotain aivan täysin uutta. Nimittäin mä en oo ikinä antanut teidän päättää mitään. Tavallaan siis, kun on näkynyt YouTubessa tosi paljon näitä tämän vuoden aikana tällaiset seuraajat päättää videoita, niin nyt mäkin haluan ensimmäistä kertaa kokeilla sitä. Ketkäs mukaan olisivat parempia siihen mukaan kuin Joona Helman ja Janne Naakka? Kyllä. Ja sä on sukunimen. Kyllä, tää oli tämän virallinen kyllä presentation. Mutta kuten otsikosta näitte, niin tänään tehdään siis joulukakku. Mä en halunnut tehdä mitään perinteistä Basic Beach piparkakkutaloa. Ne on nähty. Ne on niin nähty. Joten tänään me teemme joulutäytekakun. Mä rakastan täytekakkua. Se on niin kun mun mielestä yksi parhaista herkuista. Ja mä en halua esimerkiksi mun syntymäpäivänä täytekakkua. Ja nyt kun juhlitaan kohta Jeesuksen syntymäpäivää. Eli minun. Hei, valo! Stella ei approva tätä. Valotaika! Huusitko sä Solarian aurinko? Okei, kiitos. Valomies sai valot toimimaan. Mutta tosiaan... Valomies muut. Okay. Nyt me menemme kauppaan. Ja mä aion Instagramissa pyytää teitä päättämään tämän kakun ainesosat. Ja ensimmäinen kysymys oli, kosutetaanko se glögillä vai jouluomena limulla? Mä itse ehkä toivoisin sitä jouluomena limua. Mä oon kans ehkä vähän sen kannalla. Joona. Glögi on niin nähty. Glögi, we're over it. Mut joo, nyt lähdetään kauppaan. Tuolla on sitä. Niin mitä mennään? Ai siellä on siis tähän käyty. Mä oon tosi innoissani tästä ja mä oon pitkään halunnut tehdä tällaisen. Niin jos te haluatte lisää mun kanavalle tällaisia seuraajat päättää jotain videoita, niin pistäkää peukut pystyyn tälle videolle. Yritetään saada 3000 peukkua. Mä en lähde liioittelemaan, mutta uskon, että me pystytään 3000. No niin, me otetaan ensin kärryt. Joona, siihen pitää laittaa semmonen kolikko. Let's go. Okei, okay, kävelkää sisään kohtalokkaasti. Okei, ennen kuin me katsotaan tuon ensimmäisen kysymyksen, eli sen kostukkeen tulos, niin mä pistän toisen kysymyksen ilmoille. Ja se on siis se, että mitä, koska tässä tulee kolmikerroksinen kakku, niin mitä tulee siihen ensimmäiseen kerrokseen? Onko se luumurahkaa vai piparirahkaa? Mä käyn hakemaan meidän kostukkeen. Mä toivoin, että se jouluomenalimu olisi voittanut, mutta te päätitte, että glögi, ja glögi on kyllä erittäin hyvä vaihtoehto myös, että nyt käydään nappaamassa se ja sit siirrytään seuraavaan. Nonni, okay, siinä meni glögi. Moodi. Siis nytten Valtteri on seuraavaksi pistämässä erittäin jännittävää kysymystä. Kyllä. Nimittäin... Eli kumpi tuorejuusto tulee kakun toisen kerrokseen? Meillä ei vielä selvinnyt se ensimmäisen kerroksen täyte. Mutta me katsotaan se ihan kohta. Kyllä. Ja me olemme aikaamme edellä, niin meidän pitää niinku multitaskaa. Kyllä. Tai joku tällainen ihana jalapeno tuore juusto sinne joulukakkuun. Se olisi ihan sairasta. Okei, okay, arvatkaa mitä. Me ei mitään rupea siirtymään rahkojen puoleen, koska me ei mitään katsoa kumpi rahkoista voitti. Okei. Okay. Okei, okay, no niin. Seuraavaksi suunnataan kohti rahkoja. Me olemme nytten jännän äärellä. Nimittäin nytten Valtteri kertoo, että mikä on ensimmäisen kerroksen täyte. Mä itse toivon luumua. Ota kädestä kiinni. Noniin. Mä itse toivon luumua. Momentti. Sä toivot luumaa, okei. Okay. Mä toivon ehdottomasti piparkakkua. Joo, Sofia sama. Sofia lähti tuon viestin spermalla. Don't know her. Voittaja on piparirahka. Yes! Okei, okay, toisen kerroksen täyte on nyt päätetty, nimittäin Kinuski tuhosi sitruunan 80%, joten me valitaan nyt siis se. Tässä on Kinuski tuore juusto. Ja nyt mitä meidän pitää tehdä on päättää kolmannen kerroksen täytteitä, koska toi sitruuna ei voittanut, niin mä haluaisin ehkä nyt jotain vähän freesimpää sinne väliin, mutta mä en tiedä mitä se voisi olla. Miten jos suotettais suklaata? Niin. Vähän freesimpää. Nyt me ollaan täällä Hillo-hyllyllä valitsemassa seuraavia täytteitä, tai ei me näitä valita, vaan täällä on meidän kaksi vaihtoehtoa. Täällä on sitruuna. Täyttis. Täyttis. Sekä mustikka täyttis. Mm-hmm. Ja nyt laitetaan äänestys tulille ja katsotaan kumman te valitsette. Mm. Okei, okay, me ollaan hetki tässä nyt odoteltu. Ja voittajaksi tuli muutaman prosentin erolla mustikka. Ja se on hyvä. Ensimmäistä kertaa meidän mielipiteet kohtasivat, joten nyt otetaan mustikka täyttis ja sit ruvetaan miettimään, että mitä muita täytteitä noihin väleihin sitten tulee. Okei, okay, nyt me saatiin pistettyä tonne mun Instastoreihin muutama kysely. Ja mä kysyin teiltä, halutaanko sinne väliin banaania, halutaanko sinne väliin piparia ja sitten halutaanko sinne väliin suklaata vai karkkia.
kaikkia. Ja nyt ennen kuin me katsotaan noi seuraavat vastaukset, niin mä pistän sinne odotellessa myös kysymyksen, kummalla me kuorrutetaan tämä kakku. Punaiseksi värityllä vai vihreäksi värityllä kermavahdolla, koska punainen ja vihreä on vähän niinku tämmöset joulun päävärit, niin mä mietin, että voisi olla hauska tehdä siitä semmonen vähän erikoisemman värinen, koska tää on kuitenkin joulutäytekakku. No niin, tulokset ovat täällä. Tää oli todella tasaväkinen tää banaanikysymys. Mun mielestä se on plussan puolella. Seuraava kysymys oli, tuleeko väliin piparia? Ja. Arvaatteko vastauksen? No Joonalle ei kyllä varmaan hirveästi piparia, mutta mä veikkaan tuonne kakkuun, jaa. Oikein. Kakkuun tulee piparia. Ja samaten suklaa voitti karkki vs suklaa kysymyksen, mikä ei nyt ollut hirveän suuri yllätys. Onko se joulumainen vai ei? Mikä? Suklaa. On though. Ai mitä? Kysyksä, kuuluuko suklaa jouluun? Lieve. Mä heitän sen vielä tällaisella säilyttäen sillä päähän. Tää tulee poronlihaa. Okei, tossa poronlihatölkkien heittelyn lomassa meille selvisi, että kumman väristä kermavahtoa meille tulee täytteeseen. Niin arvatteko, mikä voitti? Punainen. No niin, meillä on nyt viimeinen kysymys täällä käsillä. Viimeiseksi me kysytään, että haluatteko te supermegamaalisen koristelun tälle kakulle vai haluatteko olla minimalisteja ja eikä mitään koristella. Kyllä, mutta jotain skandinaavista vai? Kyllä, vai ollaanko me niinku extra USA, kyllä. Part in the USA. Mutta me ei kerrota vastausta, vaan te näette sen, kun me menemme tekemään kakku. Tuleeko extra kakku vai minimalistinen maalase? Okei, ehkä mä hoidan tän juonan vaan. Elikkä, haluatteko te extra vai minimalistisen kakun? Tuleeko tästä hyvä kakku? Tulee hyvä kakku. Tämä tulee paha kakku. Tästä tulee paras joulukakku ikinä. No niin, me olemme tulleet tänne studioon. Tässä on kaikki meidän ostokset ja teidän valintanne meidän edessä. Ja nyt me ruvetaan tästä, kuulkaas, kerros kerrokselta täyttämään. Ja katsotaan lopulta, että minkälaisen kakun te päätitte sitten tehdä. Mä oon siis low-key katelinen Jannelle, että sillä on toi kinuski juusto. Tossa noin edessä sillä on haistosta. Mutta sulla on tää. Sulla on passer. Eli täällä on tosiaan nyt tätä piparkakkurahkaa, mustikka täyttistä, kinuskituoren juustoa, glögi tohon kostuttamiseen, fatserin sinistä raastettuna, banaania sekä pipareita. Ja meidän itse leivomat kakkuvohjat. Joo, kyllä. Leivottiin äsken. Kyllä. Eiköhän sitten aleta kostuttamaan. Nyt ei saa kostuttaa liikaa, ettei tää niinku... Tuntuuko tää kosteelta? Ei. Se on kuiva kuin Sahara. Onks tähän joku tapa, miltä minun pitäis kostuttaa tätä? Mä aina kostutan tällasella niinku lusikalla. Joo. Mut siis oikeestihan kätevin varmaan olisi sellainen pullasuti. Monihan kostuttaa niin sellasella. Joo, siis varmasti... Pullasuti tässä... tai kun lusikka on mun mielestä ne vaihtoehdot. Okei. Okay. Eli ei siis mitään kaulinta. Mitä? Wait a minute. Mä tiiä. Kaulimella. Mun nyt tulee tämmösiä välähdyksiä aina. Onkohan se nyt tarpeeksi kosteja? No on sitä kyllä aika vähän. No mä laitan se ehkä tuntuu, vähän lisää. Se tuntuu kostealta, se niinku hehku. Mitä? Kostelta. Sä tein näin. Mä niinku tunnen sen energiaa. Kyllä. Pitäisikö ottaa sellainen puutikku näin ja sit se vetää? Joo, kyllä. Tässä on niinku kosteet länttee. Niinku sä et jotenkin saa sitä tasaisesti. Osaatko sä vai et vittu? I feel very attacked. I feel very attacked. Joo, ensimmäinen kerros oli piparkakkua. No, laita sä se. Sä haluat laittaa kinuskin. Joo, mä laitan kinuskin. Okei. Koska Jannehan on niinku kyökki, niin hän tietää mitä tehdä. Joona ei tiedä mitään. Tää piparkakkurahka niinku semmoista rahkaa, että niinku tätä voi syödä, onko se vaan leipää? Joo, mun mielestä voi syödä. Sä voit nolasta sieltä. En mä halua nolasta sitä. Mä oon ehkä joskus maistanut tätä. Tää onks tämä hyvin vittu? Siis tää oli ihan sika hyvää mun mielestä. Tää on lummoissa ollut mun mielestä parempaa. Hyvin vittu. Vittu me ollaan väsyneitä. Mä oon niin vittu väsyneitä. Mä oon arvittaa jotenkin toi banaani tos noin. Pitäisikö tänne väliin pistää nyt myös tota piparkakku murua, koska tää on kerran piparkakku rahaa? Kyllä. Mä olen sitä mieltä. Okei, Joona. Mitä? The time has come. For you to... Lip sync. For your life. Laita kinuskia. Hei, mä oikeesti heitän nää kaikki tästä näin, kun se mä oon niin innoissa. Mä oikeesti, mä en jaksa enää. Mä en pysty katsomaan. Mitä sä teit täällä? Mikä on tommonen? Koska se oli riekaleina. Koska se oli niin kostee. Onks te mahdollis on sitä kinuskia? Mitä? Mitä sä yrität puhua? Sekasi. Kinuskikissa. Kinuskikierkisu. Kinuskin kanssa sopii sika hyvin banaani. Minkä mukaan? Sopii mun mielestä. Kinuski banaani on aina yhdistelmä. Älä. Okay. Yeah, that's the banana scene. I'm not saying you came for me, but I do feel a little bit shafted by you today. When? Kiitos kun banana on aina yhteydessä. Okei. Janne,
Tässä on sulle homma. No mä pääs vaan laittaa nää vaan. Koska tänne. Mä en tiedä näette. Eiku kyllä näette. Tää näyttää tähän todella messyltä. Joo. Koska mä en hyvä. Messy little bitch. Kyllä, heti kun mä menin. One word, messy. Mä otan tän by the way täältä vähän aikaa. Okei, kerran makutesti. Soit tähän nyt taas sen. Herkkuja maistelun tähän väliin. Herkkuja maistelun tähän väliin. Näin paljon violla. Siis niinku Janne sanoi, tosi väkevä kinuski. Mm. Tää ehkä vähän niinku too muchy muchy. Niin on. Tai silleen niinku... Eikä se pila meidän kakkua. Tästä ei tuu semmoista lempeet kinuskiin, tiiäks? Tuulahdusta. Siis niin. Toi on vähän siis se, että jos sä käytät tuota tuoreusta, mun mielestä se pitää sit sekoittaa johonkin toiseen. Niinku noustamattomaan tuoreusta. Siis joo, koska tää on nyt vähän tämmönen niinku, että mä nyt tulen dominoin silleen, ei. Silleen, täällä on muitakin aineosia, joten anna niillekin mahdollisuus. Walter rakastaa banaania kakussa. Se on pääainesosa. Sitten tulee viimeinen kerros. Mitä nyt tulee? Nyt tulee mustika. Kattokaa tätä. Kattokaa. Muutenkin meni purassa tätä oikeesti. Tää näyttää vitun hyvältä. Tykkääks sä mustikasta? Mä haluan maistaa. Mä en halua maistaa. Kiitos. Maistaa. Tää on supernannaa. Näistuu mustikkapiltille. Toi on kyllä ihan hyvää. Voisin syödä sitä tosta purkista. Tykkääks te enemmän bensasmustikasta vai mustikasta? Tää oli kerrankin ihan autenttinen kysymys. Tykkäättekö te enemmän bensasta? Mä tykkään enemmän... Äänestäkää kyselyyn. Bensasmustikasta on mustikka. Mut siis oikeesti kummasta tykkäätte bensasmustikassa mustikassa? Mä tykkään molemmista yhtä paljon. Mä bensas on parempaa. Mä tykkään silleen, että jos vaikka syö jotain niinku jogurttia tai siinä kylkeen jotain niinku juttuja, niin sit mä tykkään enemmän niinku bensasmustikaista. Esim. Piirakassa just normimustikka toimii paremmin, koska siinä on sellainen väkevämpi maku. Sit totta kyllä. Enemmän makua. Mut jotenkin siis se bensasmustikka niinku se sulahtaa suuhun paremmin. Kyllä, se on ihanaa, kun se menee rikki. Joo, se on vähän kiinteä, koska se niinku räjähtää. Joo. Se on todella kiva. Mä tiedän, mikä mun räjähtää tän koko jälkeen. Meillä on sit tuolla semmonen vanilasuihke tuolla vessassa. Se on hyvä. Sitä saa käyttää. Siis mä itse omin kätösin raastin tämän. Koska mä mietin, että tää on parempi kuin semmosen kokonaiset fatserisuklaapaa. Joo, siis ei, ei todellakaan, tää on todella hyvä. Mut siis nyt meillä on niinku mustikka ja suklaa yhdistyy. Joo. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä makupari. Can't relate. No ei. Mun mielestä myös ihan jees. Sitten tulee viho viimeinen. Kyllä. Nyt me ruvetaan kuoruttamaan tätä teidän valitsemalla punaisella kuorrutteella. Eli me voitaisiin käydä hakemassa tähän nyt kaikki kuorrutukseen tulevat ainekset. Tadaa! Tässä ovat meidän kermamme sekä koristeemme. Ja ehkä te voitte tämänkin koosta arvata, että ekstra koristelutyyli pieksi minimalistisen. Mä oon taas low-key katelinen, että Janne on taas noita kaikki ihan omaa kermaa. Mitä tärisyttää. Älä selitä, sä haluaisit vaan ottaa ton kermapurkin, lusikoida se suuhun näin. Ai, rusikoida. Mä laittaa sinne kinuskinokareita sekaan. Ja sit vaan istua siellä nivessä, kun olet poilana. Miksi linnun paska on valkosta? Hei, jos sä tiedät, miksi linnun paska on valkosta, niin kommentoi tämän alas. Mitä me nyt tehdään? Miten me saadaan nää reunat? Janne tietää. Janne ei osaa tätä yhtään. Se näyttää eikä näytä, se näyttää hyvältä. Stop fucking lying. Saa näyttää reinoilta, pitää olla ekstra. Seuraatte yhtään nää, millainen dramaattinen tilanne täällä on meneillään. Siis jos meillä olisi kuvaa jotain takaa, niin se vaan tärkisi näin, kun se kuvaisi. Se tarvitsee lisää ja rajat sinne. Välillä voit vähän nostella sitä sinne. Okei, nyt alatte nähdä jo vähän sieltä reunasta. Että todella hyvä lauttari. Hyvä, jatka. Hienosti, jatka. Jos sä nyt mokaat, sun koko ura tuhoutuu. Ei noin, noin juuri, hyvä. Niin ja tosiaan me tehtiin toi päällinen tollasella vaaleella. Ja se päätös tuli siitä, että me halutaan, että noi näkyy kunnolla noi koristeet. Plus se, mitä näyttää vähän tollaselta lumelta. Mm-hmm. Niin nyt siinä on tollainen lumikenttä. Mulla tulee tästä tämmönen niinku lumilinnamainen fiilis. Joo, mulla tulee tästä tällainen lumilinna. Hyvä, se sopii joulukakkuteemaan. Kyllä. Joku okay. Voisi tuoda paperia. Mä. Okay. Kuvan paperia tuolla. Tai näyttää sitä, kun olisit nuolassa tosta kakusta. Kato. Oikeesti mä nuolen pöytään. Se oli siis, missä mä oon vitun nuollu. Vittu oikeesti. Mä enkä sun sormet on ollut jossain vähän kuvattavimmassakin paikassa. Janne! No niin kaverit, nyt me päästään koristelemaan ja tää on ehkä se kaikista hauskin osuus. Kyllä. Kyllä. Ja mun mielestä me voitaisiin aloittaa näistä, koska mä mietin, että nää olisi hienoa, kun näitä tulisi tänne sivulle pystyä. Okei. Okay. Mm-hmm. Näytä. Eli näin. Oota, kun mä näytänkin tänne.
Me ollaan täällä judging. Joo. Nää vaahtomuovitikkarit on legit paras asia, mitä mä tiedän. Et niinku, mä oon joskus ostanut näitä ihan vaan tiiäks herkuks. Niinku kotiherkuks. Vaahtomuovi? Mikä se on? Vaahtokarkki. Vaahtokarkkitikku. Minä sä ajattelit tunkea sen nekun? Aatteliks te tähän keskellä kaikkea? Pitäis me aloittaa tästä, kun tää on tää isoin elementti. Okei. Haluatko sä kuolla jässä? Ei. Pitäis meidän eka ripotella tähän tällaisia? Joo. Mä pistän sitä vähän. Tää sulaa mun käsiin. Mihin mä lasken sen? Vähän silleen vinoon. Apua. Tähän näin. Okei. Joo. Laitetaan tukipilari tänne taakse, me tungetaan tällainen tonne syvyyksiin. Me pistetään vielä toinen. Pistä toinen vielä. Koska me ei haluta, että tulee tapaturma ja se kaatuu siihen. Ei todellakaan. Sitten mun mielestä voitais laittaa sit sille kaveri. Okei. Okay. Eli tällainen pieni. Sen nimi on Little Bitch. Se on se lapsi. Muksu. Se on pomppulinna. Mitä? Mä laitan se vaikka siihen. Saanko mä pistää tän? Joo. No niin, nyt on viimein tullut aika paljastaa tämä teidän päättämä kakku. 3, 2, 1. Tadaa! Siis eikö olekin todella hieno. Tää on todella upea. Kyllä. Ja tällainen amerikkalaishenkinen, eli tällainen todella överi. Kyllä, ja joulun värit löytyy, suklaata löytyy, tunnelmaa löytyy, energiaa löytyy, kaikkea löytyy. Tää on ainakin niin kuin hieno. Yeah. Mutta seuraava asia, mikä mua kiinnostaa, on maku. Mä en ole varmaan oikeasti missään niin kuin videolla ollut niin innoissaan maistamassa jotain kuin tätä kakkua, koska tässä on niin erikoisia juttuja. Piparkakkurahkaa, kinuskituorejuustoa. Siis jännä nähdä nyt, että mikä niin kuin, tiiäks, dominoi ja mikä maku jää eniten suuhun. Joo, kyllä. Okei, tää on sopivan kostea ainakin. Living. Mä oon jännittää ihan sikana. Mä haluan nyt ottaa kaikkea. Ottakaa joka kerrosta kermavaahtoa kaikkea. Mahdotonta. Okei, tää on Valtteri, sä teet tästä todella hankalaa. Okay. Yritän. Okei. Mustikka dominoi aika vahvasti. Täytyy siellä piparkakkurahka. Joo, munkin mielestä piparkakkurahka on niinku vahvin. Joo. Oman kanssa, mutta onpa toi glöki yllättävän hyvä kostuttaja. Tai siis on semmosen tosi kivan sivumaun tähän. Mm. Tää on oikeasti hyvää syötävää. Ainoa mikä mun harmittaa, että toi suklaa ei pääse esille. Toi suklaarouhe. Joka haukussa on niinku uutta makuelementtiä. On. Kyllä. Ja ihan siis kaikkeen niin erilaisia, koska te valitsitte niin erilaiset kerrokset, niin tässä on niin paljon erilaisia makuja. Mutta jos te haluatte toteuttaa tän itse, niin voidaan kertoa, että toimii. Kiitos kun tulitte mun kanssa tekemään tätä ihanaa kakkusta. Käykää tilaamassa Jannan ja Joonan kanavat, koska niihin on ilmestynyt tai ilmestyy meidän yhteisvirat, joten kannattaa käydä tsekkaamassa ne. Kommentoikaa alas, että haluaisitteko te maistaa tätä kakkua vai olisiko tää ehdoton no-no näillä aineksilla. Me jäädään nyt tänne syömään tätä kakkua. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moi!